Jees, joka tällaista tätä uutta YouTube-videoa, että mä en saa hämäläinen ja hän puhutaan vakavasta aiheesta. Ruotsissa lapset ja nuoret ja nuoret pitää katsoa rikoksia. On erilaisia rikosjärjestöjä, sumuja vastaan ja rimaa. Teinikäinen on tappanut, tosin teinikäisen. 20 takia, 20 euron takia. Jättikä tappanut, rimaa. Taka ei tappanut se niin lähellä, että typi on selvis, mutta niin lähellä kuolla, että huu. Huh, 20 euroa miettikää sen takia. Eli 24 000, ei 25 000, vaan 20 euroa miettikää. Ei yhtään kiva, ei yhtään kiva. En saa missä kaikki kesävideot hyppyy, no. Mun tarvitsen tehdä hiiri ehinen, että meillä on hakee huomioon uuden hiiriä, että sitä katsotaan tässä nakuuttaa uutta videoa kasaan. No nyt tulee, että nyt tulee tämmönen Tänipäivän makkuvideo tähän väliin. Vähän vakavamman aiheella. Niin. Terveysluvun katsoa, että te ette kannata puukkoa, ette kannata terää, että mukana ette kannata. Ja kieltä terveämpää mukana. Ja. Eikä niitä mikä rikaa vierestä entä muihin. Eikä. Tapaita taas ensin. Toki näitä on liikettä, että minä ihan ja hän suomaa tuossa. Ja. Ja totta kai te. Saatte meille ideitä, joita te haluatte, mutta mitkä teidän tulevaisuutta? Onko teissä mukava? No okei. Okay. Onko teissä mukava lähteä koulusta kotiin? Pongin voitte lähteäkin vankilaan ja sitten olette se 10 vuotta siellä. Ja sitten kun tulet pihalle, niin teillä ei ole yhtään mitään. Ei kirjannut yhtään mitään. Toki vankilasta hyvin suhteet muita, mutta ne ei kovin hirveitä suhteet ne. Kaveraa voi olla sitten perheettä tai muuta hauskaa ja sitten olet juttuun vankilasta, ettei ole yhtään mitään. Ei asuntoa, ei kirjoit yhtään mitään. Kaikkeetään kun 5-10 vuotta vanha iPhone. Kaikki just jos toimii. Niin. Ei oskaan vähän kiva ihan muussa. Tuo on joka kenties valitse, minkä te haluatte ottaa. Minkä te pitää ottaa. Nyt tulee tarkkaan, nyt tulee tarkkaan. Ja tuo tuntuu pinnassa, että jos tuo tilasta jotain kengät tai ottaa se 20 euroa, mutta miettikää. Miettikää aikoista oikeasti, miettikää, haluatko te lähteä sinne istumaan. Istumaan, jos kun se vapautettu, niin teillä ei ole yhtään mitään. Mutta korkeita peruskoulun käyt näin, jos sitten vankilassa pystyy käymään. Miettikää sitä, hyvät ihmiset. Onks kiva elämä? Ei oo. Mä sanon, ei oo kiva elämä sen jälkeen, ei oo. Sitten että voisi sitten vaikuttaa asunnon saamiseksi, koska se näkyy. Kyllä niitä toki ei sitä vankilassa. Tää on luottoa mistään sen jälkeen. Teidän käsikirjan voita. Sitten on sellaisia ongelmia, että saa kämppää mistään. Joko takaa sitä tekee. Jos te olette menneet sitten vähän vanhempiin, niin sen jälkeen ei takaa yhtään mitään. Takaa yhtään mitään muuta kuin hiljaisuuden. Ja niin kuin hallitus, ei. Älkää tehkö ne noin tyhmyksiä. Hakatkaa sitä nyrkkäsäkkiä, kun minun mielestä ei ole hakata. Jos katsoo megaposki pangoa tai jotain, teikö. Ja ennen vaihtaa tehtäviä. Ei ennen vähän kannata puukkoa terästä tai muuta. Käyttö pidempään mukaan koulussa, ei todellakaan. Muistan, että mun alasta on mulla. Mä en ollut kännykkää mukaan, miettikää nyt sitä. Herra, mä ollut kännykkää mukaan. Pärätti ihan hyvin. Nykyään varmaan ei onnistus. Mut silloin kun minä olin nuori, niin silloin on hyvää. Mä olin näppäri kännykkä, ai että. Niin kuin peräitin mun topeisiä, ai että. Kaveritten kanssa. Ei ollut mitään 4K-videoita tai mitään vastaavaa. Eikä kannattu YouTubeen mitään muuta hauskaa. Ei hei. Niin korkeita pystyt soittamaan ja laittamaan viestiä. Se on niin kuin siinä. Akku kesti jopa viikon. Niin. Että sellaista. Niin kuin aikaisemmin miettikää.
Miettikää niitä haluatte tulevaisuudessa. Haluatteko te sen, että olette vankilassa, teillä ei ole yhtään mitään, kun tulette pois? Haluatteko te sen, että teillä on mukava elämä ja edessä? Haluatteko tappaa jonkun 20 euron takia? 20 euron takia? Vastaus on oikeastaan ei. Ei halua oikeastaan se. Miettikää vaikka kaikessa rauhassa. Mutta eivät katsoa päästä yhden asian. Yksi video on, että tämä rannan käsikirjoittaa. Kaikki muut tulee suoraan mun päästä. Tämä on se video kuvata. Eikä mä muuta kommentoa tilaa tykkää. Kuulkaa päättäkää itse mitä haluaisin tehdä mun sellaisen. Enkään teikö todennäkään pahaa. Te et voi koskaan tietää. Kuka tai mikä se henkilö on, okei. Okay. Jos teitä kirjoituksessa töihin, että tyyppi on tätä keskustelusta kiunut koulusta ja sitä pahoisessa, niin se saattaa olla teidän pullo. Jos muistaa sen, niin se saattaa olla hyvin viimeinen pullo, joka ärsyttää. Ärsyttää pullo teidän sen jälkeen. Muistakaa lapsen, että et ikinä tietää kuka, mikä, missä asemassa joku on elämässä. Koirakaa heitä hyvin. Olkaa ystävällisiä, käykää. Koska tervehtiä tyyppiä paljon perus. Perus kohtiaan sääntöjä, että kyllä. Kyllä te pärjätte. Jos te tuota kiroa pärjätte menemään ja haistatte kaiken homen juurissa ja muiden vastaan. Ette pärjää, ette tuu minä pärjää. Ehkä mä voin kommentoida tilaa tykkää jenee. Moro.